erotisia videoita ei enää tehtäisi. Elikkä tässä on nyt tämä piärakennuksen niin sanottu julkisivu. Siellä on yläkerran ikkunat ja siinä on backyardi eli takapiha. Ei ole takapihan ovia ollut siihen aikaan kun näitä on pykähty eikä takapihan terassia. Mennään tuonne sisuksi. Tässä on tämä hieno porstu, jonka ihannon värimuolimmo kaikki on kilivan kehunneet, että onpa hieno. Ja katsokaa mikä alkuperäinen karttani tässä on vielä. Karttani, akseli. Tänne ei sua mennä, tänne. Minä olen noudattanut sitä neuvoa, se entinen omistaja sanoi, että no tämä huone on ainut, sinne ei pie mennä. Sinne ei pie, minä en ole uskaltanut vielä mennä. Ja tässä on tämä, mikä etteinen tämä nyt onkaan. Toinen etteinen. Täällä on tämmöset kuopistot. Täällä on jotain vielä vanha rojju. Vanha rojju, mitä liekkiä? No mennen, niin mä tietin. Ja sonaksin professionaali silikonispray. Ja lasinpesunaste tiivis. Siinä on uusi GoProfin tuokki. Mikä tämä? Kahva. Tiedä. Ei tule tää jeppeli. Itikkaverkko. Sitten tiellä on tämmönen vanha niin kun, tämä oli täynnä kaikkia ruokia tämä. Oli niin kuin aukaisematonta kaikkea makaronipussia. Vaikka sun mitä. Siinä on noita torsakoskelaisia on ihan jonkun verran. Tuo on varmaan semmonen, onko tämä jotain niitä mitä on annettu tuota maitotilallisille ehkä. Saattaa olla jotain semmoista, minä vähän luulen, että tämä on joku semmonen. Kahvipannu on alumiininen pannu. Siellä on jo hirveän paskoja. Tää ei olekaan vielä siivottu silleen tätä nurkkausta. Mitäs tiellä on? Totta, mitä tiellä on? Perkele, tuo raikossa on tuossa. Ei sitä poikkea pikkusen. Epätellään jämmittää, satana on niin pimmeä. Mutta lähi on yksi komero, jota ei oo siivottu. Tiedän mikä aari sieltä vielä essin putkahtaa. Mennään sitten. Tämän tuvaan nyt varmasti on kaikki. Kaikki aika pitkälti nähnyt. Tässä on aika paljon varmaan oleskeluja, kuvailuja ja muuta. Ja sähköjähän teillä ei tosiaan oo. Ei pelit. Tuossapa ne on kiinni. Eikä oo vesiä. Tässä uunissahan tosiaan on semmonen niinku roppleema, tai tää on vähän niinku väärin tehty. Elikkä tosiaan tuo laki, se on niinku vaakasuorassa. Kun sen pitäisi olla silleen, että tuo takaosa olisi niinku ylempänä, ja tähän olisi vielä valettu semmonen kynnys,
Niin se helpottaisi niinku huomattavasti sitä, että se savu jouhavasti menisi vähän kylmemmässäkin uunissa. Mutta tässä ei sitä ole. Kyllähän se pelloo sitten, kun se on niinku kunnolla lämmin ja muuta, mutta tuota, semmoinen niinku pieni juttu. Ja sitten tiellä on jätetty tällä yläpuolella, tässä nyt ei niää tänne. Mutta on jätetty noita, nuo kanavat pyöristelemät. Se on toinen juttu, että minkä takia tuo on vähän niipukas vetää. Kun hän pitäisi pyöristellä nuo kanavat, ei saisi ihan teräviä kulumia. Semmosta kaikkea. Arabian piippuleimapytty. Voi pytty. Varmaan ollut ihan käytössä. Siinä on muuten vanhat nuo... En muista, että olisi pitkä aika ollut tätä reikkeä tuossa. Tämä lintukorttipakkahan on pirun vanha. Muistelen jo, jotta Piätalo jo kirjoitti kirjossa lintukorttiloista. Jostain 30-luvulta. Sitten tämä ensimmäinen kamari. Siinä on johi. Vanha laukuryöttö. Nahkalaukku. Tuo on hieno tuo piironki. Siinä näkyy vanha puhelin ja ratio. Tuo ompelukone ja... Eipä tässä huoneessa mitään sen erikoisempaa. Tämä on niin kuin sitä vanhaa puolta. Tämä tupa ja sitten tämä kamari. Eli tämä on niin kuin nämä tupa ja tämä kamari on niin kuin sitä hirsirunkosta osso. Ja sitten kun mennään tänne. Peräkamari kyllä löytyy. Kamareita löytyy. Tästä kartanosta löytyy kamareita vaikka miten monta. Tämä on se peräkamari tämä. Ja tiellä asuu peräkamarin poika, eli minä. Tämä on peräkamari tämä. Siinä on ituluoti. Ituluoti ja pari kappaletta. Ja pönttöuuni, niin mainio pönttöuuni. Tuo on pelana helvetin hyvä. Tämän kanssa ei ole niinku, ja se lämpiää kyllä joutuu. Tämä karmistuoli pitäisi ehkä korjata. Niin tämä on sitä niinku, niin sanottu uutta puolta. Tämä on niin kuin piirurunkko. Lautarakente on tämä. Ja tästä ovesta pääsee sitten takaisin tuohon eteessä. Siinä on korreet tuota kuulosuoja. Mikäs tuo? Suuri käsityy. Ja sitten yläkerta. Kyllä, kuulitte aivan oikein. Tästä kartanosta löytyy myös yläkerta. Jotta astia. Mennään yläkerta. Tämänkin on mielestäni aika monesti näyttänyt, mutta näytettä nyt vielä. On tämä vähän raivatunut siitä, mitä se oli. Tässähän ei hyvä, että mahtuuko kävelemme. Eipä tässäkään. Siellä on poronsarvet. Heteekka on tuolla alla. Tuonne komeroon en edes yritä mennä, kun on. Siinä on tuo... Kahtokkepa tuo maitopieläri. Voipi olla. Ei oo ihan tuore tuokka. Minttulikkeri pullo. Ei oo ihan tuore.
Ja sitten tielähi on käyty, mutta näytetään tämähin vielä. Näytetään, kun on pyydetty. Tämähin on raivatuna. Jonkun verran tämä. Nyt tässähin mahtuu jopa lattila kävelemään. Tuolta on lähtenä roipetta. Siinä on varmaan verkko. Niin verkkojahan tässä. Verkko siinä on. Maitotonkka on tuossakin. Kahvipannu, onko tuolla joku porontalja vai hirventalja tuo? Onhan tässä vielä. Onhan tässä vielä tuota projekti. Ei se siihen lopu. Mikä helvetin nuija tuolla on veistetty? Tuo. Joo, mennään sitten takaisin tuonne alas. Sitten mennään järjestyksessä, eli tuossa näkyy tuo piippu, tai tuo ilmanvaihtopiippu, mikä tuo on, hormi, niin siinä on se muakellari. Muakellari numero 1. Mä jätin oven viimeksi auki, kun perkele, siinähän on hämähäkki tehnyt tuossa. Nähänkö me mitään? Kyllä jotta ehkä näkyy. No aika heikosti. Mutta tässä olisiko tämä jonkun 2 metriä kertoo. 5-6 neliö on tämä kellari. Sinne on laitettu ilmanvaihtoputki. Tämmönen on tämä, ei tämä ole sen kummempi. Siinä on jotta helvetin turnipsia, lantun ruotoja, mitä eli. Se ottaa jonkun vuosikymmenen olla nuo vanahoja nimittäin. Mutta siinä on se. Sitten mennään tänne. Tänne. Tässä on tämä aitta kautta liiterikompleksi. Eli tässä piäjyssä on niinku ainoastaan tämä liiteri. On pikkusen metallin keräyksessä vietävä. Tässä on ainoastaan tämä liiteri. Ei muuta kummempaa ole tässä. Ja sitten tämä keskimmäinen ovi tässä liiterikompleksissa niin on tämä aitta numero 1. Tätähän on näytetty tieltä monen kertaan. Mutta katsotaan nyt vielä. Tähän tuonnekin ylös. Siinä on kahto kepäreä katto tuon pellin alla. On se hieno tuo päreä katto. On rommuu tiellekin joo. Jos Jonnin näköistä. On. Sitten ovi numero 2, eli tämä on niin sanottu vilja-aitta tämä. Tänne nyt ei paljon vielä. Tämä on täysin siivoamata oikeastaan. Tänne ei paljon vielä pääse kyllä kahtelemaan. Ja on tieltäkin kyllä näytetty. Siellä on jotta. Mitä siellä on? Mitä siellä on? En minä niässä. Jotta niitä ryyniä mitään. Eikö kaura? Tämmönen on tämä.
Sitten on tässä piäjyssä on vielä tämä tämmönen niinku autotalli. Sitten on tämä latonavetta kompleksi. Tuossa on piäjyssä tämmönen mikä liekkä. Mikä liekkä? Varasto. Tuossa on tuo katkenut parru. Polttopuitahan tuolla näkyy säilytetty. Sitten toiselta puolelta tämä latonavetta systeemi. Tästä minä en tosiaan tiedä, mikä huone tämä on ollut. Sillä on paskamaakki. Paskamaakki, se kaikkein tähän. Teillä on tämä navettapuoli. Siinä on muutama kärpäle. Tässä on tämä karjakeittiö. Tämä ilmeisesti on. Ja siinä on se, mitä ihmettelin. No tässäkin nyt ei niin, mutta se maidon jäähdytys alas. Siinä on renkaat. Uuden verosta. Tästä pitäisi tuonne laun puolelle, mutta tuo ovi on niin juntturassa, etten kehtu ruveta este. Sitä repiimme. Sitten on tämä laun puoli tässä, mikä on kansan näkynyt vaikka kuinka monesti. Tämä näytetään nyt vielä kertaalle. En tiedä pellosko tuo ruohonleikkuri. Vissiin se pitäisi olla ihan pellova, niin se sanoo edellinen omistaja, että se on ihan toimivana siihen jätetty. Tuosta ovesta tosiaan piässä sinne navetan puolelle. Tämä mikä lie ollut hevostalli, en tiedä. Tämä on täynnä revää. Tää roskoo lähin. Siinäpä ne oikeastaan hyvin pitkät. Eiku sauna on vielä. Muuten kahto, mutta katsotaan vielä se. Tosiaan tuolla tuo sauna. Sitten jotkut on kyseilleet, että ei ole näytetty ollenkaan. Muun muassa pystylamppumersu. Mersumies kyseli siitä. Terveisi vain pystylamppumersumiehelle ja kiitos vielä hyvästä, hienosta kokemuksesta koeajosta. Katsotaan vielä tämä sauna. Elikkä tämä on hirsirunkone. Hirsirunkone pömpeli tämä. Mä on täynnä kaikkea.
roipetta. Siinä on kahtokke käsiin veistetty, on ainakin piilukuvia. Ja varmaan on käsiin veistetty. Minun mielestä tämä, se sanoi tuo Juho, entinen omistaja, että tämä on tuotu jostain tälle paikalle vielä niin kuin käytettynä tämä runko. Tämä hirsirunko. Jalosta sauna. Sauna itse. Siinä on kiukkala ikkeä jonkun verran. Jonkun verran. Niin se on valo on tuolla lasin takaa. Mikä paska, kun se on tuossa, on jutti elukat, kun liittyy hiirin juhi pesään käteen. Tämä ylös. Ylös, pääsiköhän sinne miten? Uskaltatteko näille tikapuille nousta sen verran? Perkele, nämä ne on kyllä semmoiset. Pysä tappaa, minä en näe tuonne, mutta kamerasta se näkyy. Onko sillä kultaharkkoja tai jotain muita aarteita? Työhän sen niin, että sanokkeen sitten, jos on kultaharkkoja. Tai timanttia. Tai rupiinia tai rahakasoja siellä. Ei maha kyllä olla. Musta vähän tuntuu. Halakoja on tuonne laatettu tuonne ylös. Siinä on kunnon vanha kunnon tahkon kivi. Lapsi. Siinäpä ne hyvin pitkälti. Hyvin pitkälti oli.